Buongiorno, everybody. Tanti saluti dalla Fiera Filmetco, dalla Finlandia e buon divertimento. Ciao. Metco 2012 käynnistyy juuri nyt. Kello on 09.15 ja nyt pääsette näkemään, mitä kaikkea tämän päivän aikana pääsi tapahtumaan. Maailman parhaat metsäkonemessut ja maailman parhaalla konevalmistajalla. Vai mitä Moilanen? Kyllä, hyvin mennään. Hi, I'm Scott Shamian. Glad to be here at the Finn Metco show. That was a great opportunity. We're having such a good time. Our Ponzi hosts are taking good care of us. Hello, my name is Natalia. I'm from Russia, representing a finance company that will cooperate with Ponzi. And we're doing great here at the Metco. All right, you can start now. Ja sitten lähti Juha Nummelaan, rakkaat ystävät, ja näyttää millä tavalla lähtee pohkaan saha soimaan. Se lähti soimaan. Nyt lähti Nummelaan saha soimaan. Ja loistavasti menee. Ja minä arvasin, mitenkä siinä käy. Kyllä siinä käy juuri näin, ja aika vielä ehtii. Vielä ehtii ja poloville mennä ja rukkoilla loput. Katsotaan mitä. Oi, oi, oi. Ei pahasti. Ei jäänyt pahasti. How are you doing? I'm just fine. I'm Jerry Shamian from Iron River, Michigan. And these are my four sons. Todd, Scott, Eric and Ryan. So I can say that you are a very productive man. Very productive. No niin, ja sieltä Erkon jälkeen tulee todellinen uutuus. Toista kertaa yleisön edessä Ponzi Buffalo 10V. Niin kuin näette, pyöriä on 5 kappaletta tällä puolella ja yhtä monta toisella puolella. Teläpituutta tuossa koneessa on yhteensä 10 metriä. Se tarkoittaa sitä, että pintapaine on markkinoiden alhaisin. Всем добрый день. Я приехал на выставку Метко из Кирова. Я здесь посмотрел еще не все, но мне здесь очень нравится. Всем привет. Nyt lähdettiin liikenteeseen ja Jussi Männö ja niin kuin me tiedetään, että aikoo Jussi Johanna pitele kiinni sit loista. Ei voi olla totta, kato. Tää on ihan mahdoton. On ihan valtavasti uploadeja. Hello, Mom. Hi, Christina. Hey, Ma. Greetings from Finland. I'm Scott Shamian, and these are my brothers, Eric, Todd, Ryan. And we're here at the Finn Metco Show, the largest live equipment demo in the world. And I'd like to say hi to my mom, who's back in the United States, and let her know that we're taking very good care of our father, and Dad is doing fine. Hi, Christina. I'm back. I'll be back.